tuomitkaa, jotta myös teidät voidaan tuomita. Mä sanon tämän nyt periaatteessa kaikille kansanedustajien ehdokkaille, mutta erityisesti mulla on mielessäni persut, joilta ehkä voisi odottaa tällaista tuomiota näille ihmissalakuljettajille, jos persut pääsevät valtaan, että he järjestäisivät joku tämmöiset mafiaoikeudenkäynnit. Ja, mutta mulla on se käsitys kyllä, tai en ollut kuullut vielä kenestäkään persusta, joka ehdottomasti ajaisi tätä asiaa, tai pitäisi sitä kovin tärkeänä. Päinvastoin ainakin eräs tunnettu persu sanoi, että ei tällä ole merkitystä, että katsotaan tulevaisuuteen ja yritetään tästä eteenpäin sitä korjata, muuttaa politiikkaa. Ja, mutta en mäkään halua nyt mitään tämmöistä varsinaisesti kostoa kenellekään. Mä katson, että ne, jotka tässä maassa tulee tuomituiksi, niin ovat ne suurimmat voittajat, että he vapautuvat jostakin hirveästä taakasta ja lopulta rakastuvat omiin kahleisiinsa. Että mä olen itse vapaaehtoisesti elän hyvin askeettista elämää ja olen no ei voi sanoa onnellinen, mutta siis ihan tyytyväinen, en haluaisi toisenlaista elämää. Ja moni vanki varmaan elää paljon vähemmän askeettisesti. Heillä on ihmissuhteita ja heitä käydään vankilassa katsomassa. Mä oon täysin yksin maailmassa ja osittain ehkä omaa syytäni, mutta kaiken kaikkiaan mä oon katsonut, että tämä on mulle paras elämänmuoto. No joo, siis tämä, että tuomitaan ja vaaditaan tuomioita, niin se sitoisi sitten näitä mahdollisesti uusia vallanpitäjiä pitämään sitten lupauksensa, että he eivät itse joudu tuomiolle. Että mulla on semmoinen pelko nyt vaan tässä, että ei sillä niin väliä ole, että kunhan valta vaihtuu siis joillekin, että kunhan he pääsevät nyt sitten nauttimaan niistä eduista, mistä nämä aikaisemmat vallanpitäjät ovat päässeet nauttimaan, niin kaikki on ihan hyvin ja he voivat sitten vuosikausia jatkaa tätä samaa peliä ja sitten naudaa partaansa, kun jäävät hyvälle eläkkeelle joskus ja ainoa sanktio on tämä erottaminen korkeat. Eihän tästä mitään tule, että kyllä kansan moraali se ja oikeustaju siis vaatii, että tulee rikoksesta myös rangaistus. Ei kuolemanrangaistusta, mutta pitkiä vankeustuomioita ja sitten valtion kassaan pitäisi saada rahaa niiltä, jotka ovat sitä tosiaan rikollisella tavalla itselleen kahmineet. Että tässä ei ole mitään pahaa tahtoa, vaan tämä on kaikkien etu, että tästä tämmöinen jonkinlainen mafiaoikeudenkäynti saataisiin sitten aikaan, mutta tämä voi olla, että se ei ole kovin korkealla tässä priorisoituna näillä kenelläkään persulla. En tiedä, mutta mä tuun kyselemään sitten omassa vaalipiirissäni kyllä tarkkaan, että mitä ehdokas ajattelee juuri tästä kysymyksestä ja äänestämään semmoista, joka ainakin lupaa ajaa tätä asiaa ja pitääköhän sitä lupauksensa. No, se jää nähtäväksi. Mä ainakin tulen seuraamaan tarkkaan hänen toimiaan ja pidän siitä ehkä sitten meteliä, että tämä kaveri lupasi tämmöistä eikä nyt pidäkään lupaustaan. Tämä oli tämä yksi aihe ja toinen aihe mulla tässä on tämä Odineihin kohdistuva vaino nyt siis, että poliisihan on nyt voimaton. Poliisi on nostanut kädet ylös. Poliisi ei voi millään tavalla ennaltaehkäistä näitä raiskauksia. Se olisi myönnettävä, että ainoastaan tämä esimerkiksi, mitä Odinit tekee, tämä video, sehän on levinnyt nyt tekstitettynä arabiaksi ja englanniksi. Ja se antaa aivan toisenlaista Suomi-kuvaa kuin esimerkiksi nämä Sipilän möläytykset. Että tämähän on, ei tämä ole mikään uusi asia tietenkään, että mitä ulkomailla nyt ajatellaan Suomesta. Että kuulin eräältä tuttavalta, niin hän oli jo, ties koska, 10-20 vuotta sitten jutellut jonkun, oliko se nyt joku arabi tai vastaava jostakin
niiltä seudulta, mistä tänne nyt lähinnä tullaan, niin se oli vaan kertonut tälle mun tuttavalle, että hei, siellä on sellainen käsitys heillä, että täällä Pohjolassa on tämmöinen maa, että sinne voi kuka tahansa tulla ja siellä on täysi ylöspito ja ilmaiset huoret. Siis tämä on se Suomi-kuva maailmalla, jota nyt halutaan pitää yllä. Ja Odinit ehkä nyt hiukan muuttavat sitä, että ei se käy näin helposti, että täällä on ihmisiä, jotka eivät hyväksy tätä seksuaalista hyväksikäyttöä. Ja tässähän on vasta uhkauksesta kyse. Onko tämä laiton uhkaus? Syyllistynkö minä laittomaan uhkaukseen, jos minä sanon, että minä olen valmis käyttämään fyysistä voimaa puolustaakseni toista ihmistä? En tiedä. Nythän Suomessa on hyvin vaikeata puolustaa edes itseään rikkomatta lakia, että oikeastaan mitään ei voi tehdä. Se on hyvin kapea kaista, missä ihminen voi toimia sitten esimerkiksi itsepuolustuksen nimissä. Ja onko sitten kokonaan kriminalisoitu tämä toisen ihmisen puolustaminen? Ja jos edes puhuu tämmöistä, että aikoo puolustaa toista ihmistä, niin sekin on ehkä sitten jo laiton uhkaus. Onko näin? Tämä on kyllä kammottavaa, jos näin on, että kyllä mä nyt suosittelen sitä, poliisi pysyisi tästä asiasta kokonaan erossa ja antaisi Odinien touhuta toistaiseksi, että tosiaan mitään tämmöistä, tämä pitää tehdä vähemmän houkuttelevaksi tämä maa, antamalla juuri tätä kuvaa, että täällä on pesäpallo mailla miehet sitten vastassa. Mä tapasin Ranskan Bordeauxissa tämmöisen turkkilaisen kaverin, oliko se vuosi 1989, ja me satuttiin samaan majapaikkaan siellä. Puhdistettiin jotakin tiloja sitten jollain tämmöisellä hyvin voimakkailla aineella, en tiedä oliko se suorastaan tinneriä, mutta jotakin sellaista liuotinta. Mä pelkäsin, kun hän oli matemaatikko ja hän kehui, että hän olisi aikoinaan osallistunut matematiikan olympialaisiin koululaisina, ja mä myöhemmin googlasin sitten, kun hän sanoi, että hän oli number one. Mutta ei hän sitten ilmeisesti voittanut niitä olympialaisia, koska mä en ainakaan googlaamalla löytänyt hänen nimeään, mutta hän ilmeisesti oli se Turkin edustaja ja omassa maassaan se ykkönen. Ja kyllä hänen jutuissaan tämän peräänkin täytyy olla, mä myöhemmin googlannut, että hän on nyt jonkun menestynyt kyllä ja jonkun teknologiayrityksen johdossa tai jotain vastaavaa. Että hän oli tämmöinen huippuosaaja kyllä. Mutta hän oli muslimi myös, ja hän kyllä jakoi nämä käsitykset sitten, nämä siis, mikä muutkin muslimit, että mitä tulee tähän sukupuolimoraaliin, että jos hän on naimisissa, jos vaimo pettää, niin hän palkkaa palkkamurhaajan sitten, ja se tekee selvää molemmista. Ja että tämä on helppoa Turkissa, eikä siitä joudu kiinni. Ja hän oli, kun mä nyt kerroin sitten tästä, että mikä tämä on tämä meidän tilanne Suomessa ja minkälaista seksuaalimoraalia meillä täällä on, että sehän on ihan toisenlaista kuin siellä teillä. Ja hän sitten kiitteli, että juu, hän on kyllä iloinen, että hän on syntynyt islamilaiseen maahan, että ei ole tämmöistä dekadenssia heillä. Mutta sitten mulla oli pettymys, me jonkun aikaa matkustettiin yhdessä, niin me vaihdettiin huonetta, kun me molemmat pidettiin itseämme kai sitten vähän fiksumpina tyyppeinä, että meitähän menee aivot tässä, jos me ollaan yön yli tuolla tinnerihuuruissa, että meille annettiin oma huone, johon tuli sitten yksi kolmaskin kaveri, siinä meillä oli sitten aikaa jutella tarkemmin asioista, ja sitten me seuraavana aamuna otettiin sama juna vielä ja mentiin. Mä jäin Arlesiin, hän jatkoi matkaa ja hän piti kovin tärkeänä sitä, että minä sitten lähetän hänelle kortin, kun mä oon päässyt kotiin, ja mä lähetinkin kyllä hänelle, ja sitten hän lähetti mulle kirjeen, ja mä en sitten vastannut siihen kirjeeseen, kun siinä hän alkoi puhua
että voisinko mä antaa hänelle jonkun osoitteen, että hän haluaisi niin kuin omin silmin nähdä asioita ja tutustua ihmisiin suomalaisiin. Onko se todella tämmöistä, että mä antaisin jonkun suomalaisen tytön osoitteen hänelle. Mä en vastannut tähän kirjeeseen mitään ja sitten tuli vähän aikaa vihainen kirje, että kuka sä voit siis uskolliselle ystävälle tehdä tämmöistä, että sä et vastaa sen kirjeeseen. Ja mä sitten selitin tämän asian ja hän oli pahoillaan siitä. Mä sanoin, että tämä ei ole mikään ulkoilmabordelli tämä mun kotimaani, että en mä ala tämmöistä asiaa edistää millään tavalla, että hän kävisi täällä harjoittelemassa, että sitten voisi avioitua sen turkkilaisen neitsyjen kanssa myöhemmin. No se tällä tavalla nolosti lopahti alkuunsa se meidän kirjeenvaihto. Mutta tässä on juuri se, ehkä mäkin nyt tässä syyllistyin johonkin, kun mä annoin sitä tietynlaista suomikuvaa, joka kuitenkin on todenmukainen, että tähän pitäisi tulla muutos. Tietenkin meidän suomalaisen pitäisi muuttaa elämäntapaamme. Tämä on ihan mahdotonta nyt sitten tätä saada mitenkään hallintaa, jos joku 14-vuotias tyttö juo viskiä yhdessä maahan tulijan kanssa ja myöhemmin sitten tapahtuu jotakin ikävää, niin kuka voi auttaa? Mä viittaan siihen Kempeleen tapahtumaan, sehän on jo 15. marraskuussa. Mä en tiedä, että oliko tällöin jo tapahtunut jotain tämmöistä tutustuttamista opettajien tai muiden toimesta, että nämä tunsivat entuudesta, mutta oliko se tapahtunut kadulla joskus vaan sattumalta ja alettu jutella, vai oliko siinä tämmöistä erityisesti herätetty luottamusta, että se olisi oikein koulun tiloissa tapahtunut ja sitten tätä olisi käytetty hyväksi tätä luottamusta. En tiedä. Silloin ei ainakaan virallisesti ollut mitään tämmöistä esikotohanketta. Siellä se esikotohanke, missä mulla nyt on se lappu, mulla oli tässä siitä lappu, siitä esikotohankkeesta, että se käynnistettiin, ja tuolla toi toinen puolikas. Käynnistettiin 1. toukokuuta 2016. Siis paljon puoli vuotta myöhemmin vasta, mutta voihan olla, että on ollut tämmöisiä opettajia, tai jotka ihan on vaan saaneet tämmöisen idean, että voitaisiko tuoda tänne kouluun näitä. Ja nimittäin tätähän oli tapahtunut muualla Suomessa ainakin jo ennen 1.5.16, koska oli näitä kuvia esimerkiksi MV-lehdessä, että oli seurakunnan tiloihin tai päiväkoteihin tuotu maahantulijoita täällä Kangasalla, ettei tämä nyt mitään tämmöistä hanketta tarvita, että se on jonkun toimijan aloite, vaan oliko se Suomen Punainen Risti vai kuka siinä, näin mulla vähän puolusteli tämä seurakuntaväki, ettei he tätä halunneet, vaan että sieltä tuli, että hei, voitaisiko tulla ja tuoda, ja he olivat siinä aktiivisia tämä taho, oliko se SPR, en mä muista, mutta ja he olivat sitten vähän niin kuin eivät ehtineet siinä sitten miettiä asiaa tarkemmin ja tapahtui vahinko. Mutta tosiaan silloin mehän herättiin jo myöhään, no sen takia, että ei kun olla, siis siellä se alkoi, siellä Kempeleellähän oli tämmöinen spontaani kansanmiesten mielenosoitus. Siellä oli kyltteitä Saatanan Sipilä ja korpilakia vaadittiin ja se on niitä harvoja. Meillä on muutama tämmöinen spontaani mielenostus ollut ja tämä Kempeleen tapahtuma oli semmoinen ja sittenhän paljon myöhemmin oli jossakin Alahärmässä, jossakin koulussa oli ollut ongelmia, että vanhemmat oli siellä sitten, mutta aina tämmöisiin hermostuneet ja järjestäneet mielenostuksen ja niinhän tämä alkoi, tämä Rajat kiinni -liikekin oikeastaan tämmöisestä, että tuntemattomat jotkut torniolaiset tai pohjoisen miehet alkoi, että eihän näitä nimiä edes tiedetä, mutta kaikissa tässä sitten tapahtui myöhemmin, no tätä Kempeleen tilaisuutta kai ei poliitikot kaapanneet, että se jäi semmoiseksi kansannousuksi.
ja että hyvä, että meillä on ainakin kolme tämmöistä jollakin tavalla spontaania ainakin alkua tämmöiselle liikehdinnälle. Tätä mä toivoisin, että se ei henkilöidy mihinkään poliittisiin pyrkyreihin. Että on aika erikoista, kun nyt sitten jo silloin toukokesäkuussahan me järjestettiin täällä Tampereella vähän tämän seurakuntaväkeä sitten haastattelimme ja täällä Tampereellakin aktivisti oli sitä mieltä, että eikö tämä nyt ollut, nehän on lopettanut jo sen kaivannon vastaanottokeskuksen ja mitäs nyt enää, että asiahan olisi mukaan kunnossa, mutta tämähän vasta alkoi silloin siis täällä pohjoisessa. Siis tämähän esikotohanke oli Oulu, Kempele, Muhos, Pudasjärvi, Kuusamo. Onko se sitten päättynyt? Mulla on tässä tämmöinen päivämäärä netistä 31.8.18, että onko se sitten vaan tämän ajan ollut. Mutta tämä ei ole todellakaan mikään uusi asia ja outoa, että haluttiin, että lopetetaan miekkarointi asiasta, joka ei ollut vielä kunnolla alkanutkaan. Että todellakin, jos Kangasala loppuu, niin se ei tarkoittanut sitten, että ei muualla Suomessa olisi koko ajan tätä samaa peliä jatkettu. Ja miksi tämä on nyt kaivettu esiin? Ja tuollahan katselin videota sieltä Oulun, oliko se tämä kansallismielisten rinta vai mikä se on tämä porukka, niin piti kai siellä miekkarin. Ja siellä Ari Lindström kävi avaamassa ääntä puhumassa kansanmikkiin. Ja se on kyllä käsittämätöntä, tai ei se nyt niin käsittämätöntä, että tämä on selvästi tämmöinen vaaliteemaksi nyt nostettu. Tämmöinen asia, joka kaikkien olisi pitänyt kyllä tietää, että mitä tässä maassa tapahtuu. Että kyllähän tämän asiantuntijat ovat tästä informoineet, jotka kaikki tämmöiset sosiaalilääkärit, sosiaali-ihmiset, että kyllä ne tietää ja kyllähän kuka tahansa kaduntallaaja tietää ja näkee, mitä tuo ostokeskuksissa tapahtuu tai ravintoloissa. Ja mikä yllätys tämä nyt sitten on, että nyt vasta. Tätä on siis aivan tässä sen Kempeleen miekkarin jälkeen, eikä näiden Tampereen miekkarin jälkeen kai mitään järjestetty. Ja kun mä sitten joskus, milloinkaan se nyt oli, joskus puoli vuotta sitten, kun mä Ari Lindströmille soitin ja tai onko sitä kauemmin, niin hän oli jotenkin ärtynyt siitä minun soitosta, niin kun mä vaan halusin kertoa, että siellä on nyt taas ilmeisesti tämän esikotohankkeen puitteissa järjestettiin jotakin tällaista tutustumista kouluissa, ja eihän kai sitten kuitenkaan mikään toimeen ryhtynyt, ja nythän sitten se. No, että kuinka nyt aivan tietoisesti tehdään tällaista lapsille. Ja tämä on jotenkin falskia nyt tässä vaiheessa. On vähän myöhäistä rypistää, että tässä olisi ollut aikaa miekkaroida. Kukaan ei ollut sitä kiinnostunut. Mä olisin mielelläni sitä jatkanut, mutta tämä hajosi tämä Tampereen skene. Ja tämä asia on ollut kokonaan. Nämä nousee pintaan jotkut tämmöiset kohut ja ne unohdetaan. Ja se on ihan sama myös tässä miekkariskenessä, että tietyt henkilöt hakee julkisuutta ja hakevat sieltä aina, mistä sitä voit maksimoida sen, että vanhat jutut on vanhoja juttuja, nyt ollaan täällä ja sitten, no hyvä, että tässä asiassa nyt ainakin jonkun aikaa puhutaan, kuinka käy sitten vaalien jälkeen. Mun mielestä tähän voisi nyt yhdistää näihin vaaliteemoihin myös nämä tuomiot, että niitä pitäisi nyt pontevasti vaatia, mutta siinä on se pelko sitten näillä, että mitäs jos he joutuvat itse tuomiolla sitten, kun he eivät kuitenkaan pidäkään niitä lupauksia. Että tarkoitus on vaan päästä nyt siihen asemaan, vallanpitäjiä kritisoidaan siitä, ei siitä mitä he tekevät, vaan siitä, että he ovat vallassa ja
ja että me emme ole vallassa ja että meidän pitäisi päästä heidän tilalleen nauttimaan niistä eduista. Siis tässä on nyt tämä hirvittävä kuilu tämän eliitin ja kansan välillä, että kansan olo kuristuu, olot kuristuvat ja eliitti rikastuu. Ja tässä on nyt hirveä hinku monilla vaan päästä sinne sieltä kansasta sinne eliittiin pettämään lupauksia. Siis tämä herrahissi, sehän toimii kuuraketin periaatteella, että ensin on työntövoimia, se kansan kannatusäänet vaaleissa, mutta sitten kun päästään sinne sen toisen taivaan kappaleen vetovoimakenttään, tulee nämä vetovoimat ja ne on ratkaisevia, että tulee kaikenlaista tukea sitten jostakin ulkomailta, että ja pönkitetään tämän poliitikon uraa ja edistetään, jos hän sitten suostuu pettämään ne lupaukset, mitä hän on antanut. Tämä on aika simppeliä. Näin se käy, että en mä tiedä, onko tässä mitään toivoa, siis tämän parlamentaarisen, niin kuin mä oon monta kertaa sanonut, vaikuttamisen osalta, että tämä kovasti lämmittää minun mieltäni, mitä nyt odinit tekevät katutasolla, että he lähettävät oikeanlaista viestiä maailmalle, tai toivottavasti tämä on oikeanlainen viesti, että suomalaiset eivät ole niin nössöjä, että he vaan soittavat poliisille ja jäävät odottelemaan, kun heidän tytältään raiskataan. Eivät ryhdy mikään ennalta ehkäiseviin toimiin, että se, että meillä on odinit, niin osoittaa, että meillä on jonkinlaista moraalia. Siis nythän meillä on laki. On paljon ihmisiä, jotka eivät tunnusta muuta kuin tämän lain ja lain kirjaimen, että laki on joku vaan tämmöinen sääntökokoelma. Jos sitä noudattaa, menee hyvin. Jos ei, niin tulee rangaistus. Ei ollenkaan kysytä sitä, että mikä suhde tällä lailla on moraaliin. Että se on vähän niin kuin, että meillä nyt on vaan tämmöiset säännöt sovittu vähän niin kuin korttipelissä ja näiden mukaan mennään, mutta on unohdettu kokonaan se, tai jotkut, sehän pitää olla ihmisen sydämeen kirjoitettu se laki, näinhän vanhassa testamentissakin kai annetaan ymmärtää, että nämä Mooseksen lait oli vaan sitä varten, kun kansalla ei ollut vielä omaa tuntoa. Ja kristittynä oleminen, sen pitäisi juuri merkitä sitä, että vapaudutaan siitä lain kirouksesta, että se ei ole mikään ulkoinen pakko, se lain noudattaminen, vaan se on se ihmisen oman tunnon vaatimus. Että ihminen ei voi toimia, vaikka saisikin, sitä omaa tuntoa vastaan. Ja tuntuu nyt siltä, että tässä on hirveä tämmöinen taantuma tapahtunut, että mekin ollaan tämmöinen lainkuulijainen kansa, eikä kuunnella sitä oman tunnon ääntä. Ja hyvä, jos odinit kuuntelee. Mä oon alusta lähtien suhtautunut myönteisesti odineihin. Oli joskus tammikuussa, kun mulla oli ensimmäisen kerran tutustuin, olin tilaisuudessa, missä tapasin Tampereen odineita. Ja sitten oliko se helmikuussa, oliko se 27. päivä helmikuuta 16, kun täällä oli se semmoinen suurmarssi odineilla, mihin mäkin osallistuin. Ja sitähän se hiipui se odinien toiminta ja jotenkin hajosi. Ja etenkin Tampereellahan se sitten loppui kokonaan. Ja ehkä sen takia siellä Kangasalan miakkareissa ei sitten toukokuussa 16 enää, siellä oli yhtään odinia. Se oli kans yksi ryhmä, joka puuttui, mutta mutta tosiaan näistä Tampereen RK-aktivisteista siellä ei ollut oikeastaan kuin kolme. Minä, Marko De Witt ja eräs kolmas, joka ei ehkä halua tässä nyt nimeä mainittavaa, mutta siis ihan rehti kansalainen, mutta kuitenkin niin meitä oli kolme tämmöistä, että se oli hajonnut kokonaan, että enää ei saatu. Mä oon huono järjestää miakkareita sikäli, että se vaatii jonkinlaista sellaista röyhkeyttä tuoda itseään esiin. Ja multa puuttuu se, että vaikka mä oon muodollisesti järjestänyt muutaman miakkarin, niin se ei tarkoita sitä, että siis mä en ymmärtänyt järjestäneeni miakkareita. Että silloin esimerkiksi kun meillä oli 24.10. se tamperelaisten voimin järjestämä miakkari täällä, niin sehän oli vaan semmoinen
että me kaikki järjestettiin se ja siinä oli vaan se tehtävän jako. Ja mulle sattui tulemaan sitten tämä poliisiyhteistyö, mutta en mä koskaan pystynyt järjestämään miekkaria sillä tavalla, että mä pistäisin ilmoitusta. Minä järjestän nyt mielenostuksen, tulkaa sinne. Ja sinne, että kun mä järjestän miekkari, niin se on tämmöinen yhden miehen miekkari, että mä en halua vaivata muita. Että silloin 24.10. oli sellainen tunne, että tänne ei ole ketään houkuteltu, vaan siis, tai me järjestäjät oltiin siinä kaikki yhtä lailla järjestämässä sitä ja sen järjestäjää. Kukaan ei ollut siinä pomo. No multa puuttu tämä tämmöinen karisma, tai miksi sitä nimittää, että mä en saanut näihin tamperelaisiin aktivisteihin yhteyttä. Johtuiko se siitä, vaikka mä vähän yritin tämmöistä, että olinko, mäkin jollakin tavallaan leimautunut sitten sitä kautta, että mä olin tehnyt yhteistyötä Marko de Vitin kanssa, joka oli silloin jo, häntä ei enää hyväksytty täällä Tampereella. Mutta se oli viimeinen kerta, kun mä sitten sain kuitenkin hänet, käytin taas häntä tämmöisenä, että hänellä ei ole tämmöisiä estoja niin kuin minulla, että hän sitten oli järjestämässä sitä varsinaista 14.5.16 miekkaria, johon saatiin sitten Helsingistä. Sinähän tuli lähinnä siis vain ulkopaikkakuntalaisia, että Tampereet oli vaan nämä kolme ja saatiin sitten Helsingistä myös vahvat äänentoistolaitteet niin, että ikkunat helisi siellä Kangasalla. En mä tiedä, oliko se viisasta tai tarpeen, mutta kuitenkin ehkä se olisi jäänyt kokonaan järjestämättä tai ihmiset tulematta, jos minä vaan olisin jossain Facebookissa ilmoittanut, että tulkaa sinne. Ja tehnyt sen ehkä jonkun pienemmän kaavan mukaan. Joo. Mitäs mulla oli tässä vielä asialistaa? No tuossa mä nyt meidän järjestystä, mitä mä oon tähän sattunut kirjoittamaan, että niin noista mielenostuksista voisi nyt tässä vaiheessa vielä jatkaa sen verran, että kun mua on epäytynyt siitä, että mä oon liikaa poliisin kaveri, siis mä en luota Suomen oikeuslaitokseen tippaakaan ja eikä poliisiin muuten kuin, että nämä mielenostukset kyllä saadaan järjestetyksi ainakin toistaiseksi. Kun niistä vaan poliisin kanssa sovitaan, niin ne poliisi hoitaa työnsä hienosti. Ja mä luulen, että monilla muilla on tämä sama kokemus, että tässähän on vaan ihan muutama toimija. Siis nämä Marko de Vitin johtama SKE, niin sehän joutuu aina poliisin kanssa, tai tämä porukka jo silloin aikoinaan vastakkain, ja se on ihan hakemalla haettua ja myös mä oon pettynyt PVL:ään, että aina nyt viimeksi kävi näin, kun oliko ne, missä ne nyt oli, oliko ne jossain, se oli sellainen Israel vastainen mielenostus, eikö siitä ollut poliisille sitten ilmoitettu ollenkaan. Ja ne on vaan nämä. Ja sitten muutamat henkilöt, siis oikeastaan voisi sanoa, että Marko de Vit, Panu Huhtanen, Eero Tillanen, te ei ole järjestänyt mitään miekkareita, mutta missä hän on läsnä, niin siellä yleensä tapahtuu. Ja se on muuten kaikki, on kai mennyt ihan hienosti, ettei tämmöistä. Mä rajaan nyt tämän luottamuksen poliisiin vaan tähän, että jos mulle tulee joku haaste, mä joudun oikeuteen, niin en minä lähde siihen ollenkaan mukaan. Mä tiedän, että en mä haki itselleni asianajajaa ja varmasti mua rangaistaan siitä, että mä en anna kolehtiani tämän ammattikunnan ylläpitoon. Että nämä on minusta ihan joutavia nämä asianajajat, että ne repivät mielettömiä palkkioita ja olet saaneet tämmöisen kilpavarustelun sitten aikaan, että aina vastapuolet, no mulla pitää olla vielä pätevämpi asianajaja. Mä hyväksyn sen sitten, että hehän tekevät, niin kuin edes tuttava sanoi mulle, että oikeudessahan sen sitten vasta nähdään, että onko tapahtunut rikos vai ei. Että ei sitä lakia lukemalla selvitetä, että se on mielivaltaa.
Ja kun se on mielivaltaa, niin mä lähden pelleilemään siihen mukaan ollakaan, että se niin kuin mukaan olisi jotain muuta kuin mielivaltaa ja perustelemaan mitään. Että mä voin toimittaa oman jonkun kirjallisen esityksen, että näin se meni ja en tunne syyllistyneeni mihinkään rikokseen. Mutta näinhän se ei toimi, vaan sehän pitää aina yksilöidä joku, että voidaan verrata johonkin lain kirjaimeen, että ei näitä kai merkitä tämmöisiä, jos jonkun tämmöisen esseen kirjoittaa, niin pöytäkirjaan ollenkaan, että ikään kuin mä en olisi puhunut siellä mitään, se pitää tulla mun lakimieheni suulla ja hän osaa sieltä poimia ne, että ne lain kohdat, mihin tässä voisi tässä mun puolustuksessani verota. Tämä on mun käsitykseni oikeudenkäynnistä. Siis tämähän on hyvä esimerkki, tämä PVL:n kielto-oikeudenkäynti, että siinähän nyt viimeistään luulisi, että kaikilla olisi selvinnyt, että meillä ei ole oikeuslaitosta, johon voisi luottaa, että sehän ei perustunut Suomen lakiin mitenkään, vaan se tuli Suomen ulkopuolelta joku mahtikäsky, että tämä pitää nyt vaan saada lakkautetuksi tämä järjestö. Ja nythän silloin kai Suomen sisu esimerkiksi ei antanut niin kuin mitään tukea tässä eikä arvostellut tätä oikeuslaitosta, että kyllä täällä oikeus toteutuu, että oli ihan oikein, että tämmöiset natsit kielletään. Ja nythän kuulemma joku tämmöinen sisun johtohenkilö on itse syytteessä ja luottaakohan vielä Suomen oikeuslaitokseen tässäkin vaiheessa. Hän on kyllä turha porata sitten, ja, että saisiko jotakin tukea muilta kansallismielisiltä. PVL:lle ei annettu mitään tukea, siis virallisesti sisun taholta. Siellä oli yksittäisiä sisulaisia kyllä, jotka sympatisoivat ja näkivät, että tämä on väärin, että kun yhdelle järjestölle tehdään vääryyttä, niin kohta voidaan tehdä toisellekin. Ja näkivät vähän nenänsä pitemmälle, mutta tässä on kaksi tämmöistä tapausta, jotka tulee poraamaan sitten. Ja sitten kun on tässä tämä yksi kuvakaappa, löysin tuota netistä, että mitä esimerkiksi Timo Hännikäinen, joka meni sisuun 2015, se liittyi tähän, että saatiin rahoitusta sitten tälle Kiuas-kustantamolle, että hän on nyt sisun mies ja ei häntä kiinnosta mikään muut kuin ilmeisesti tämä hänen oma kohukirjailijan uransa, että me tiedetään kaikki nämä tempaukset, että ne ei ole mitenkään hyvää mainosta kyllä tälle kansallismielisyydelle, että hän on ilmeisesti nähnyt nouseman trendin tässä kansallismielisyydessä ja hypännyt kyytiin jossain vaiheessa, ja hän on yksi näistä monista yksityisyrittäjistä, joita ei loppujen lopuksi kiinnosta tämä. Vaikea kuvitella, että hän on nyt sisun mies tässä. Hän kirjoittaa jossakin tämmöinen kuvakaappaus, että näin jonkun luupää natsin PVL:n kaulahuivi kaulassa ja sanoin, että työnnä nyt perseeseesi se huivi. Tyyppi vaan mulkoili älyttömästi, oli varmaan spiidi pöhnässä. Hitler olisi lahdannut tuollaiset mölyapinat pitkien puukkojen yönä. Kannattaako Hännikäinen Hitleriä vai oliko hän strasserilainen, ja onko hän nyt vaihtanut puolta, kun mä oon kuullut, että nämä ehkä SA-miehet olisi sittenkin olleet niin kuin enempi lähempänä häntä. En tiedä, kuka tästä ottaa selvää, mutta täällä on tällainen Patrick Palmqvist sitten kunnostautunut kanssa, että vituttaa silti PVL:t, jotka hillui kaulaliinoissaan, ja Nordic Frontit, vetäköön käteen, jos eivät voi esiintyä tunnuksetta. Siis tämmöistä tukea PVL:lle tuli Suomen sisulta. Siis mä puhun nyt Suomen sisun tästä eliitistä ja johdosta, ja joka ilmeisesti ajaa sisukat omia bisneksiään. Eivätkä ole ollenkaan huolissaan siitä, että kuka tälle kansallismieliselle rintamalle käy. Kun nyt on puhuttu siitä, että kuka hajottaa ja kuka haukkuu muita ja miksei tulla mielenosoituksiin. Mä katsoisin
se voi olla hyvä kriteeri, että jos joku, niin kuin esimerkiksi Marko de Vito sanoi, että älkää menkö muiden mielenostuksiin, että vain me vain olemme tässä se, joka pitää päästä valtaan ja joka pelastaa tämän maan, niin vaikeahan tämän jälkeen on sitten tulla taas sitten Marko de Vitin tilaisuuksiin, jos hän on näin sanonut, että heikäläiset eivät osallistu muiden miakkareihin. Ja kuinka nyt voisi antaa tukea sitten tässä vaiheessa näin Sisulle, Suomen Sisulle tai tälle onnettomalle, joka on nyt syytteessä, että ehkä jostain mielipide rikoksesta pelkästään siis aiheettomasti. Jos hän on ja he ja Sisun johto suhtautuneet tällä tavalla muihin liikkeisiin, että olisi kannattanut pysyä porukassa silloin, että näin tässä käy. Näin tässä sitten käy. Joo. Silloin, kun mä tulin suuresta yksinäisyydestä noin 2010, kun mä liityin Facebookiin, niin silloinhan mä olin yksi hautunut näitä asioita, kansallismielisiä ajatuksia, ja silloin mä vasta tutustuin ihmisiin ensin tällä tavalla virtuaalisesti. Facebookissa liityin erilaisiin ryhmiin, ja sillä tavalla mä tulin myös tähän sarastusryhmään, ja oliko se nyt vuoden 2013 alussa, kun mä liityin tämmöiseen ryhmään, sarastusryhmään Facebookissa, ja musta tuntui siltä, että mä olisin tullut kotiin, että mä oon vihdoin tavannut tämmöisiä ihmisiä, samoin ajattelevia, ja sitten kävi ilmi, että ei heitä oikeastaan kiinnostanut muuta kuin se oma lehden toimitus, että toimittaminen, ja ei tämä kansallismielinen liikehdintä yleisemmin kiinnostanut. Esimerkiksi silloin, kun syksyllä 15 alkoi tämä miekkariskene, niin mä luulin, että nyt hekin pääsevät jotenkin muutenkin vaikuttamaan ja olette iloisia tästä, että voi mennä kadulle suorastaan. Mutta ei heitä kiinnostanut pätkääkään tämä. Ja toinen tämmöinen pettymys oli sitten, mistä mä luulin löytäväni sitten oikein ihan oikeassa elämässä kavereita, oli tämä Tampereen Rajat kiinni -liike, ja jossa sitten Marko de Vit, joka Marko de Vit sitten tuhosi, että kävi ilmi, että hänkin ajaa vaan omia intressejään. Ja se on kai sitten ihan sama loppujen lopuksi tässä liberalismissa tai tässä Adam Smithin opissa ja Marxin opissa, että korostetaan juuri tätä, jos mä oon oikein ymmärtänyt, Marxkin puhui tästä, että pitäisi päästä eroon kokonaan moraalista, tai ei ole mitään muuta moraalia. Adam Smithin mukaan esimerkiksi, että kun se, että ajaa vaan sokeasti omaa etuaan, niin se hyödyttää sitten koko yhteiskuntaa mukaan. Ja Marxkin halusi, että ihminen ei joutuisi millään tavalla rajoittamaan itseään, että se on täydellistä vapautta, että voi tehdä mitä vaan, kun yhteiskunta on tietyllä tavalla järjestetty ja siinä on ristiriitaa sen omien mielihalujen ja sitten yleisen edun välillä, että onkohan se nyt ihan näin. Mä epäilen suuresti, että mä kannatan sitä, puhun sellaisen toisenlaisen vapauden puolesta, että se on vapautta noudattaa oman tuntonsa ääntä ja se oman tunto asettaa ihmisille rajoituksia. Ei vapaus voi olla vaan jotakin mielivaltaa, että mä haluan nyt tehdä just näin ja mun pitää saada tehdä just näin. Ja tämä henki oli ilmeisesti, se on sekä liberalismissa, mitä tämä Marko de Vit edustaa, ja se oli marxismissa. Ja en mä usko tämmöiseen, että ei me tulla toimeen ilman moraalia, joka kumpuaa ihmisen omasta tunnosta. Meillä ei riitä laki. Meillä täytyy olla myös oma tunto, jotta tämä ei mene loputtomaksi tämmöiseksi oikeudenkäynneeksi, että vaan siellä sitten ratkaistaan, mikä on oikea, mikä väärin. Ja jotkuthan, tämä on jokin elämäntapa tämä, että nostetaan, riitautetaan kaikki asiat ja luotetaan siihen, että niissä arpajaisissa sitten voitetaan siellä, että sieltä tulee sitten se päätös, mikä tulee. Ja
jos itsellä on varaa palkata hyvät lakimiehet, niin todennäköisesti se on sitten hyvä päätös omalta kannalta. Joo, hyvä, että nyt puhutaan näistä ongelmista, mitä tämä maahanmuutto väistämättä tuo, ja joiden ei nyt olisi pitänyt tulla kyllä minään yllätyksenä. Kaikki tietää tämän jo a priori, että kuinka tässä käy. Ja meillä on myös tästä kokemusta ja näyttöä, ja nyt nostetaan sitä hirveä haloa, että hei, nyt on mennyt joku pieleen. Tästä olisi voitu. Tätä asiaa pitää esillä viimeiset 3 vuotta, mutta näin ei tehty. Tässä ehkä nyt oli vielä jotakin muitakin kohtia, mutta ehkä mä puhun niistä seuraavalla videolla. Tämä paketti pysyy ehkä paremmin koossa, jos mä lopetan tähän.